Terve! Täällä olisi nyt tämmönen tosi hieno tommonen mikä se nyt on, teräsvalimo. Tuolla takana, siellä näkyy, mutta niin kuin näkyy, portti on kiinni. Siinä on tosi terävät, yli ei pääse. Lukko on ihan järkyttävän ylimitoitettu. Kameravalvonta, vartiointi, että sinne ei oo menemistä. No niin, täältä toiselta puolelta niin tosi hieno tää vesivoimalaitos tässä. Sieltä ei nyt tuu vettä ollenkaan, mutta näkyy, että se on ylempänä toi. Paljon ylempänä, on aika isokin pudotuskorkeus. Ja nyt sitten tossa on se valimo, se sopii kyllä hienosti tähän ympäristöön. Tossa on pääportti tänne. Tossa on tuo julkisivu. Hienoa tehdasarkkitehtuuria. Ja sitten mennään. Tässä näkyy tää sivutalo ja päätalo. Ja täällä on ollut tosi paljon enemmänkin taloja, mutta ne on purettu. Tarkoitus oli säästää tää vanha osa. Siinäkin on muuntajia, jos ne isoja muuntajia kyllä. Tällainen oli tää. Ihan hienon näköinen. Ja sitten täältä kosken puoleltakin vielä. Tässä on ollut hyvä. Hieno arkkitehtuuri tässä kyllä. Täällä joku hajotettu lavuaari. Mikähän tää oikeastaan on ollut? Ei varmaan mikään. Sivurakennus onkin sitten ihan tyhjä. Tuossa on joku sairaalan penkki. Pukukaappia löytyy vähän enemmänkin. Jalkapallomaali. Tää on ihan typötyhjä sali. Mikähän työkaluhuoltajan talo tossa on. Tai siis talo kuin huone. Käydäs kattoo, onko täällä työkaluja jäljellä. Ei oo. Vähän sen näköinen on, että on se joku varasto ollut ja tosta niitä on annettu. Noniin. Rappuset ylös ja yläkerta on sitten ihan yhtä tyhjä, eli täällä sivurakennuksessa ei sitten oikeastaan ollutkaan mitään. Täällä oli iso sali. No joo, nyt katsotaan vähän tätä valimon sisätilaa. Pitäisi olla suojalasit. No siinähän ne onkin. Joo, ei mitään hätää sitten. No ensinnäkin täällä on maanalasta tilaa. Täällä on säiliö. Tää on vaan jotain varastoa täällä. Tää on tyhjennetty kyllä, ei tänne ole mitään jäänyt. Täällä on
pumppuja. Siinä on pumppuja. Tollasia pumppuja. Ja oven ulkopuolella on hälytyskin sitten niille pumpuille. No nyt mennään ihan tänne valimosaliin. Vielä on Glorian sammutinkin paikoilla. Täällä on aika lailla tyhjää. Tyhjää, ettei täällä mitään oo. Täällä pitäisi olla kuulemma ihan kameravalvontakin, mutta en oo yhtään kameraa vielä nähnyt. Siitähän se sitten näkee. Hyi kun on täällä noita lintujen linnunpaskoja täynnä. No joo. Tyhjä halli on. Tyhjä halli on ja aika särjetty. Mutta on tässä joku tommonen. Tää on kyllä niin kauheasti. Mutta katto on mielenkiintoinen. Kattorakenne on mielenkiintoinen. Muuta täällä ei oikein oo. Kyllä on linnun pulun paskaa tossa ihan hirveesti. No siinä on joku. Mutta onko tää... Liittyykö tää niihin valimojuttuihin yhtään? Pakkohan se on liittyä, kun se kun se siinä on. Mun tietääkseni täällä mitään muuta ollutkaan. Siinä on varatie. Siinä on taas pitäis olla kypärä, mutta ei semmosa tullut mukaan. Tässä on joku oikein täristin. On oikein jouset. Vahvat jouset. Ja siinä on, no mä mietin, että missä on valimonosturi, niin siinä. Se nyt täytyy aina tämmöisissä paikoissa. Muuten on raskaaksi käy kantaminen. Sielläkin on nosturi. Oh. Siinä näkyy toi. Siinä on tommonen voimansiirtoketju ja jouset. No niin, nyt on taas paha tämmönen. Tän päälle ei kannata astua. Siellä on valvomo, sekin on onnistuttu rikkoon ja siinä on hieno kuljete. Nyt pitäisi olla kuulosuojaimetkin vielä. No, niitä nyt ei enää tarvitse. Kello on pysähtynyt siihen. No niin, siellä näkyy kuljettimet. Siinä on varmaan kaikki ne koksit ja kaikki, mitä siinä nyt sitten täällä tarvitaan, niin tuotu tänne. Käydään tuolla valvomon puolella. Siellä on sähköä. Täällä on istuttu ja katteltu. Siinä on kesältä vuodelta 14. Sitten on kaikki hiljentynyt. No joo. No siinä on oikein kunnon hihnakuljete. Oh. No joo. Siellä on semmosta. Nyt ei osaa sanoa näistä mitä olisi kiva ollut, kun olisi semmonen kunnon paluusanko löytynyt täältä. Niin. Mutta semmoista ei nyt löytynyt. No,
piti kypärä olla, niin siinähän se olisi. Järe on toi koukku. Nosturi siinä. Ja siinä varoitetaan roikkuvasta lastista. Tai mikä se nyt on. Tupakoida ei saa ja täällä on vessa 2 hanalla, pytyllä ja vessapaperitelineellä. Täällä samanlainen. Lämmintä vettäkin on saanut. Joo, semmonen käydään vielä tuolla. Kattoo mitä tuolla alhaalla on. Noniin, täällä menee sammakoita. Sammakoita ja normaalisti sammakoita tulee vaan suusta. No niin, täällä on oikein kuljettimen alaosa. Se on hieno. Nyt täytyy katsoa, etten mä vahingossa tapan mitään sammakkoa, koska me ei oo tänne tultu murhaamaan. Siinä on voimansiirto. Ja täällä onkin sitten, no meneekö tää pitkälle? Meni. Tää on pitkä. Siinä on joku tommonen oikein haarakin. Menee mutaseks tää lattia. Tiedä viittiinkö tästä pidemmälle enää mennä, joo. Semmonen ajattelin. Mä luulin, että tää jatkuu tästä johonkin, mutta ei, tässä on vaan tämmönen laajennus. No niin, jatketaan takaspäin. Ei viitti täällä enempää kävellä. Hyvin. Siinä on joku lapioinut ja hyvin jäi toi muta kenkiin kiinni ihan mukavasti. Sitten jatketaan. Jatketaan tonne päin, missä ei ole vielä käyty. Täällä on hieno sali. Hieno sali. Kattellaanko tätä? Katto on vähän erilainen. Tää on vähän uudempaa. Sitten kuljetin tulee tälle puolen tosta. Pitäisi olla parempi lamppu, niin näkis sitä. Joo. No tästä ei pääse eteenpäin. Siellä menee tommonen. Tässäkin on toi nosturi. Kun nyt päästä se näkee se. Vai onko täällä mitään nosturi? Ei. Se on vaan noita kuljettimia tuolla ylhäällä. Mennään 3. saliin. Katsotaan noita sähköjä tossa mennessämme ja täällä menee. Siellä näkyy nosturi siellä perällä. Tää on samanlainen katto tässä. Noi yläikkunat tuolla ylhäällä ja siellä on nosturi siellä ylhäällä ja siitä menee rullarata. Siitä on tavarat tullut. Pitkä rullarata. Tuossa toisessa päässä on toinen nosturi, mennään sitä kohti. Tässä on ollut joku kone. Siinä on taas sähköä, kytkintauluja. Ja siitä eteenpäin.
Pitäis mun nyt mennä ton rullaradan yli? Ei tää nyt voi olla näin tyhmästi suunniteltu. Lintuja on paljon ja kattoikkunat kun ne on hajalla, niin ne on menee siitä. Siinä on koukku vähän keikahtanut. Siinä on 2 koukkua. Siinä on tommoselle järeemmälle. Onneksi tässä on tämmönen porras. Siinä näkyy välitykset. Siinä on joku kääntösysteemi. Joku pyörivä juttu. No niin, siinä on ohjaimet ja nyt on taas tää sama juttu, mikä on monessa muussakin paikassa. Niin siinä on niinku pikkunosturi ja iso nosturi. Mikähän idea siinä sitten on? Mitähän täällä? Mikähän täällä? Ja sitten. Tämä on aika aavemaista, kun kuuluu tommonen joku vöy, niinku koira, mutta ei se koira. No niin, siinä on hieno tommonen. No niin. Semmonen, niin siinä on varmaan. Kyllä tässä täytyy olla se valujuttu. On vaan niin linnun tai pulun paskassa, että sieltä on valunut. Semmonen on. Siinä on vielä yksi nosturi. Oikein lasitiili seinää siinä. Mitähän täällä pimeydessä? Täällä on varmaan jotain sossutiloja. Pumppuja. Oho, täällähän oli oikein kunnon ohjaus. Täällä on pumput. Tänne kannatti ihan kyllä tulla. Ja lisää mittaria ja nappulaa. Sinne ei viitti mennä. Ja tää, no niin me ollaan tultu ympäri. Ympäri tultiin. Ei oo muuta sitten enää katsottavaa kuin toi linnun jäänteitä lattialla ja tää ei taida olla mikään muu kuin toi lastauspaikka. Joo, se päättyy siihen. Katsotaan tästä vielä viimeinen näkymä tuohon saliin ja tuohon koneeseen. Semmonen. No joo, tässä oli tää torniosa. Tultiin tänne sitten vielä viimeksi. Täältä näkyy sitten missä menee niitä kuljettimia sitten ihan joka suuntaan. Siinä on voimansiirtoa ja liukuhihnaa menee siitä ja tässä on tällaiset suppilot, sinne näkyy mitään pimeyttä vaan. Ja siitä menee alaspäin toi kuljeti. Ja siinä on jännä toi hätäpysäyti.
Tuosta vaijerista voi vetää, jos tapahtuu jotain vaarallista. Siinä on. Sieltä ne on jostain ulkoa tullut ne raaka-aineet ja sitten tästä näin siirtynyt sitten sinne valimohalleihin. Ja siinä on mielenkiintoinen tommonen nosturi. Se on ihan normi nosturi, mutta siinä on tommonen kori, mihin voi laittaa tavaroita. Tuskin tuolla ihmisiä on saanut viedä. Noin mennään sitten varovaisesti alas ja tässä on kans tämmönen. Tää on niinku jostain vanhassa myllyssä. Oon joskus nähnyt tällaisen. Tuo yläosa on kyllä vähän erilainen. Siinä on niinku tommonen pakosarja. Jätetään nyt tonne ylös menemättä. Noin. Sitten voidaan lähteä täältä alaspäin. Käydään vielä tää konttori läpi. Täällä nyt ei paljon mitään ole. Lamput on lattialla ja siellä on asiakirjoja, voi laittaa sinne ja siinä on ollut sisäänkäynti ja on koreeta kuvioa seinissä. Täälläkö ne sitten on tehnyt töitä? Onko se niinku maalattu vai tapetti? Taitaa olla tapetti. Siinä on vanhanmallinen patteri. Vessa. Ja sitten täällä on joku. Mikä tää nyt sitten on, kun täällä on laatutus? Siinä on rappuset ylös. Katsotaan, onko täällä. Vaikuttaa vähän ullakon rappusilta, että täällä jotain ovia. Siinä on jotain AY-juttuja. Siinä on vessa laitettu lukkoon. Täällä on. Mikähän sali tää? Täällä on oikein. Ei ole tietoa, mutta täällä on oikein parkettilattia. Se on parkettilattia. Ja katsotaan näin lopuksi vielä näitä sähköjä. Eli täällä on aika hurjan kokoisia näitä muuntajia. Siinä on ase. Siinä on paljon tarvittu sähkö, että on saatu raudat sulaksi. Täällä on joku, onhan tää paine-ilmakeskus tai mikä tää nyt on, kun täällä on Atlas Copcon tää. On se. Siinä on painesäiliö.